Riippuliitoa päivän ohjelmana, eli Kauhajoella. Tässä vedetään nyt ensin reilu kilometri tätä narua tuohon maahan ja sitten lähtöpää on sitten riippuliitimellä tuo pää, minne auto ajaa. Keli näyttää aivan hyvältä. Saa nähdä kuinka tässä käy. Eka lentopäivä vuonna 2025. Ja kahdestaan toimitaan kentällä. Olemme jännän äärellä. Niin, sitten seuraava vaihe on tämä, että kun on tätä pyykkinarua, tämmöstä, mitä tää nyt on? Onko tää nyt 6 millistä pyykkinarua? Tämmöstä, niin millä tämä sankari tempastaan tonne taivaalle, niin se laitetaan tällaiseen. Me sanotaan tätä taittopyöräksi, koska tämä on taittopyörähinaus. Mutta varmaan väkipyörä olisi tälle tavallisempi nimitys. Sitten kun se menee tuon kautta, niin tämä pää sitten laitetaan auton katolle. Sillä auton katolla on semmonen hinauspainepuntari, painemittari. Niin, sillä sitten siitä katsotaan, että hinataan riippuliitäjää ja liidintä taivaalle semmosella 120 kilon paineella. Se ei ole ihan eksakti, se vähän heittää siinä, mutta noin 100-120 kiloa semmosella voimalla. Sitä ennen meidän pitäisi vielä koekuormittaa tuo naru, että viedään tuo oma auto tuonne toiseen päähän ja sidotaan naru siihen ja sitten vedetään siihen vaikka 150 kiloa painetta. Niin nähdään, että se naru venyy hyvin ja ei mene ainakaan heti poikki. Se on sitten aika ärsyttävää, kun se menee hinauksessa poikki, niin sitten siipi menee, se lentää näin ja sitten se sakkaa yhtäkkiä näin pystysuoraan vähän ja oikeenee siitä. Ei ole oikein lentäjälle kivaa semmonen. Täällä on riippuliidin auton katolla. Tämmöiseen pötköön menee mun siipi ja kaikki muutkin siivet toki. Hetken päästä puretaan se sieltä ja pistetään kasaan ja valjaat kiinni. No niin, siipi on kasassa ja naru on valmiina ja kaikki pelit ja pensselit on jiirissä ja tuuli on vähän rapsakka. Mutta ei kai se siitä. Kai sitä nyt uskaltaa lentää. Tällainen on mun siipi. Willswing T2. Vanha kuin taivas. Vähän alkaa olla karhea. Niin sanottu mastoton siipi. Ihan hyvin liukuu ja ihan aerodynaaminen. Ja jos osais lentää, niin tällä voisi jopa pärjätä tämän päivän kisoissa. Täällä on valjaat. Tämmöisellä remmillä roikutaan. Tämä menee valjeitten selkään ja siinä on vähän asennon säätönarua. Sakkeli kannattaa olla kiinni kun lähtee lentämään. Vittumainen jos tippuu ja kuolee, niin harmittaa. Valjaat on tämän näköiset Aeroksen Viperit. Mulla on täällä ilmailuradio. Tämmönen millä suljetaan vetoketju kun on makuuasennossa. Jarruvarjo, jossa on ahdas laskupaikka. Pelastusvarjo löytyy tuolta. Ei pitäisi joutua käyttää koskaan. Täällä on jalkalenkit. Lukot on tämmöset, mitkä on ambulanssipaareissakin vähän tämmöset. En tiedä onko ihan sama valmistajakin, saattaa olla. Mutta kestää niin paljon, että ei tarvitse kyllä murehtia, että ne hajoaisi. Korkeusmittari tuolla ja kännykkäsovellus, missä mulla on kartat, ilmatilat. Vähän liukukerrointa näkee sieltä ja voi laittaa reittiä minne haluaa lentää.
kamerateline on tommonen, mihin mä tämän kameran sitten hetken päästä laitan kiinni. Ja tietysti kypärä pitää olla tämmönen Forfight aerodynaaminen tummalla visiirillä ja ilmailuradio johto menee tuonne. Tän mä paan sitten radioon ja tuolta ilmailuradion tangentin on rakentanut sitten tuohon. Elikkä tällaisella systeemillä kohta mennään ja katsotaan, jos mä saan tän mikinkin tonne kypärän sisään vielä tarralla, niin kiva höpötellä siinä sitten, että minkälaista tää homma oikein on. Tällä hetkellä vähän yksinäistä, mutta lennetään yksin. Vähän vaikuttaa siltä, että tästä päivästä ei tule matkalentopäivää. Siihen malliin puhaltaa. Ja sitten tuolla ylhäällä niin varjometri näytti lentäessä 3 metriä miinusta. Yli 3 metriä sekunnissa tultiin alaspäin. Koko lennon ajan. Riippuliidin valmis, aja 10 sekuntia. Riippuliidin valmis, ajan. Ei tarvitsisi tulla mitään hullua puuskaa nyt tähän starttihetkeen. – 400 metriä tuli korkeutta. Ihan ok. Harmi vaan kun tarvis jonkun noston. Nyt laskee 2,5 metriä sekunnissa. Joskus täältä löytää noston täältä tuon lentokerhon päältä. Ja nämä hakkuuaukeat on hyviä. Nyt laskee enää 1,4 metriä sekunnissa. Nyt 0 metriä sekunnissa. Tässä pysyy jo. Oisko nosto tässä? Oisko? Nyt meillä on 224 metriä korkeutta. Pitää koko ajan huoli, että se nousee, että mä pyörin sellaisessa kohdassa. Älä heitä ulos! Onpa pieni kupla. 216. Tässä pitäisi pysyä. Mutta mä luulen, että se ei nyt toiminut. Tää ei nyt toiminut, niin mä en kyllä jatka tän lennon jälkeen tämän lentoa. Joo, ei. Kyllä mä menen laskuun. Niin kuin huomaa varmaan videolla, niin 50 metriä korkeutta ja tää ei niinku etene. Maahan nähden siipi lentää tosi hitaasti. 1 ympyrä liikaa tuolla, niin mä oon tuolla mettässä laskussa. Nyt menee aika pitkälle ohi laskun tai tuon startin, mutta se ei nyt haittaa kun mä muutenkin päätin lopettaa. Jos ei muuta, niin saatiin tästä nyt varmaan ihan hyvää YouTube-videoa. Se oli semmonen lentopäivä.
Nyt on liidin katolla ja ajattelin viedä sen kotiin. Pitää sitä vähän säätää siitä semmoista painopistettä.